Ja tervetuloa vielä kerran tänne Casino Helsinki Sports Barin. Suomi voitti Norjan 6-1. Sami, ehkä kolmas erä meni pikkasen paukkuja säästellessä ja ehkä pikkasen laiskempaa suoritusta, mutta onko se ihan luonnollista tavallaan, kun tulos on noin selvä? Joo, ja niin kuin sanoin, varmaan tokaran jälkeen ei ollut kahta sanaa, kumpi ton peli vie. Mutta kaikin puolin mun mielestä Suomelta aika ehjä esitys, huomattava tasonnosto eiliseen. Niin mä uskon, että tuolla 6 tehdyllä maalilla niin aika hyvällä itseluottamuksella lähdetään sunnuntaina ottaa Kanada vastaan. Ja pikku muikkari ehkä tossa viimeisessä erässä, että noita boksia ei saa ottaa. Et 5-3 vastaan Norjakin niin heti helähti. Boksista pitää pysyä pois ja kovalla prosentilla, mitä Suomi on nyt tehnyt viimeistellä, niin kuka tietää, miten hyvin nämä kisat vielä menee. No Alexander Barkov taisi nilkka ilmeisesti vääntyä taklaustilanteessa, miten jäätävä isku se on Suomelle, jos Barkovi jää hänkin pois. Sitten mielipiteestä riippuen, niin 4 parasta sentteri on Leijonilta pois. Siis sehän olisi kova isku, mutta mä veikkaan, että tässä tilanteessa on varmaan vähän varotoimenpide, että 5-0 johdetaan. Annetaan kaverin lepää, vaikka vähän lievempikin vamma on, että hän on valmiina todellakin sunnuntaina. No miten tämä matsin intensiteetti, niin miten se palveli tavallaan henkisesti ja pelillisesti tuohon sunnuntain Kanadan peliin? No, tää oli mun erittäin hyvä kenraali sunnuntaina verran tästä. Just niin kuin sanoin, niin alun hyvä lähtö heti pelin alusta, toinen erä hyvä, kolmas erä joo, just niin kuin vähän sanoin, että vähän se, en nyt voi sanoa tekemisen laatu, mutta ruvettiin varmaan jo ehkä vähän ajattelemaan sunnuntaita. Niin kuin sanoin, mä lähtisin erittäin luottavaisena mielellä Suomen puolesta sunnuntain peliin. Kärppä Lehtoselta, yksi maali meni, mutta sille ei Kärppä voinut mitään, niin aika ehjä suoritus tänään. Joo, erittäin hyvä suoritus. Sille tosiaan 5-3 maalle ei Kärppä nähnyt sitä kiekkoa ja 2 syöttöä veskarille. Se on aika huikea saavutus. No ainakin varmaan tuli valmennus, jolle mietittävää, että kuka sinne sunnuntaina laitetaan maaliin. Joo, siis semmonen ns. Positiivinen valinta, että kun Suomella on 3 kuitenkin NHL:ssä pelaavaa ykkösmaalivahtia ja kaikki pystyy voittamaan pelejä. Siellä veikkaan, että tänä illalla tai huomenna voi olla, että ehkä tänä iltana jo valmennusjohto miettii, että kenet laittaa ja kertoo sitten tälle aloittavalle veskarille huomenna, mutta jos päätös olisi minun vallassani, niin kyllä mä jatkaisin Kärppä Lehtosella. Niin eihän tuossa ole kahta sanaa, että Lehtonen on kuuma mies ja kuuma miehen on pelattava, niin eihän tässä voi mitään niinku Stanley Cup -kunnianosoitusta Raskilla antaa siihen. Joo, ei. Mä olisin ehdottomasti sen mielestä, että se kun on kuumin tässä, kun tää on kuitenkin niin lyhyt aikajana tää olympiakisat, että jotkut siellä vaan sitten hehkuu punaisen kuumana, jotkut taas kylmenee kuin rautakanki. Tässä kyseisessä tapauksessa niin antaisin saman pörttärin jatkoa. Sä oot ollut MM-kisoissa Leijonien mukana, niin miten tämmöinen välipäivä nyt käytetään niin valmistautumiseen isoa peliä varten? No, se on lähellä sitä henkistä latautumista. Veikkaan, että jää tulee olemaan ei paljon puolta tuntia pitempään, semmoinen rento, hyvä fiiliksen haku ja ruvetaan tosiaan jo huomenna aamusta latautua sunnuntain peliin. No, mitä pelillisesti muuttuu, kun Kanada tulee vastaan? Ainakin tempo varmaan nousee siinä. Tempo nousee ja voisin melkein väittää, että sitten Kanadassa pääsee paikalle varmaan vähän kovemmalla prosentilla heittää maaliin kuin Norja. Siinä pitää olla tosiaan henkisesti ja fyysisesti 110% valmis. No miten Kanada tulee kovaa päälle ja ne tulee pelaa, niin kuin NHL:stä tiedät, niin pelaa nopeita pystysuunnan kiekkoa, niin miten Kanadan vauhti tapetaan siinä sitten tavallaan, että päästään pelaamaan omilla vahvuuksilla? Ensinnäkin omista niin pitää mahdollisimman nopeasti päästä pois sen karvauksen alta. Eli nopeita pakkien kiekon liikuttelua joko pakki tai suoraan hyökkäjille. Ja sitten mä veikkaan, että se keskialueen puolustaminen varsinkin omissa tulee aika arvoon arvaamattomaan. No miten sunnuntain käy? Sen verran isämaallinen on, että mä sanon, että Suomi voittaa 3-2. Selvä, ja täällä Sports Bar Casino Helsingillä hommat jatkuu sunnuntaina, vieraana Ismo Lehkonen ja Kimmo Kuhta. Tervetuloa mukaan!